Tuomas Lankonen. Tämä oli vaan tällainen sivupolku. Mulle tuli vaan Auschwitz mieleen, kun puhui äsken tuossa laihduttamisesta. Niin. Nimeltään Tatu Mietti. Molemmat äijää kuitenkin sama asia. Kuulkoon paremmin. Muutamat naiset ymmärrät. Aivan aplodit. Markus Kiskilä. Ja toista sekunnin tajuttomuus riitti mulle ihan hyvin. Tervetulleeksi Irak! Vakavaan suhteen merkkiä. Vaan mä tajusin, että hän vei mut Ikeaan sen takia, koska Ikea Family-kortilla lapset syövät joka päivä ilmaiseksi. Ei ollut siis mikään rikas suomen ruotsalainen hänkään. Simonen on! Bensa-aseman alla ristiinnaulitun ihmisen. Joku asa, aivan saatanallista asiaa. Cheek, Jesus is eternal cocksucker. Muutila. Menikö se olla? On kaikkein kiikkeen ilman, kun teillä pärättää korvissa soimaan. Sinä olet siskoni. Voin kertoa, että ei toimi. Juha Tuomi. No helvetti, mä toivon, että sillä on iso. Jotain kunnioitusta nyt. Herrajoensuusta, Jussi Herranen. Kysy muuten niistä. Käskee niitä nauttimaan.